kaikille! Tänään te pääsitte seuraamaan mun eli Vesattaren päivää. Tää on siis mun eka pitkä video tänne YouTuben puolelle. Mut joo. Tänään me ollaan menossa jonnekin paikkaan, mut en tiedä itse ainakaan vielä minne. Ja Jesatar on kuulemma tulossa mukaan. Omistaja siis halusi pitää sen yllätyksenä, mutta pidemmittä puheitta mennään aamutoimille. Nyt ekana mä menen pienelle rentouttavalle kylvylle, että saadaan päivä alkamaan. Nyt kun tuo jos kylpyamme tuli, niin ajattelin sitten siinä samalla vaikka testata sitä. Sitten ei kuvan kylpyyn. Voitais ottaa nuo kylpysaippuat esille ja testiin. Testataan eka jos on rosetti. Niin testataan sitä. Tossa sitä on. Nyt levitetään se mun kasvoille. Ja niin, tai no, tälle mun iholle, ei kasvoille, ei ainakaan silmiin. Nyt voitaskin mennä muiden aamutoimien pariin. Mä käyn eka vessassa ja sit mennään pesee hampaat. Hei omistaja, älä kuvaa! Pois! Testaan siis hampaat. Nyt siirrytään aamupalalle. Tuossa on jo valmis puurokattila, niin meidän ei tarvii keittää. Otetaan vielä toi. Tästä mun meikistä tuli, mut nyt mä pistän videon hetkeksi pois, kun mulla ei oikeastaan sitten enää mitään kuvattavaa, paitsi sitten siellä paikassa varmaan ja siinä lähtiessä. Ja kun Jesatar tulee meille, mut ei ainakaan nyt oo. Mut
sinne paikkaan. Mä en vieläkään tiedä, mikä se on. Maiseli. Sieltä ne tulee. Eli siis, me mennään siis kolme Tivoliin. Nyt selvis, että se on Tivoli ja me mennään. Jee! Joo. Nyt täällä ollaan tosiaan lähdössä. Ja joo, oli kivaa. Mä ehkä kuvaan tänään vielä jotain. En oo ihan varma. Mut ainakin tähän asti. Moikka! Nyt tää video alkaisi pikkuhiljaa olemaan tässä. Ja kiitti kun katsoit tämän videon. Ja moikka! Nähdään seuraavassa videossa. Täällä siis vielä ollut ihan kaikki näytteet, missä me käytiin. Kun muistamme ei oikein videota. Mutta se ei haittaa. Tässä on ainakin osa niistä. Mut meidän rauhaan